Moikka. Mä kehotin, tai siis koin, että Jumala kehotti mua nyt jakamaan tämän sanan niin kuin just nyt, että tämä on jollekulle tai joillekin ihmisille, mutta totta kai koetelkaa kaikki. Mä rukoilen ihan alkuun. Pyhä Henki johdata, mitä mä sanon tarkalleen Jeesuksen nimen sanan tämän videon yli. Jeesuksen veren suoja ja viettää oikeille ihmisiltä video oikea aikaa Jeesuksen nimen saamen. Mä koin, että mun tuli kielissä sana, mä rukoilin kielillä, niin tuli sana tuon. Niin sit mä koin, että siihen yhtäkkiä Jumala antoi niinku sellaisen oivalluksen tai ajatuksen, että ensinnäkin, että Jumala on tuomas nyt niitä vastauksia sulle. Jos tämä sana on sulle, niin Jumala on tuomas niitä vastauksia. Ja mun tuli sellainen ajatus, että on hirveä määrä enkeleitä, niillä on tosi kiire, koska ne on tuomas niin paljon kaikki niitä vastauksia sulle ja asioita, mitä sä oot kauan odottanut, että ikään kuin Jumala kaataa nyt niitä vastauksia sun päälle tai sulle. Että niitä tulee kaatamalla tai tulvimalla, että älä sit ihmettele. Totta kai muista koetella kaikki, mutta tämmönen aivan ihana. Mä koin, että Jumala oikein kehotti, että mä koin niin kuin sen monta kertaa, että nyt jaa tämä heti nyt. Okei, ole siunattu.